Jaha, terve vuo. Työntelin, no siitä tullut video. Minä työntelin tuolla kentäpaikkoja tuolla puuaatolle. Pitäisi pirruttaa, miten kävisi tuo. Kyllähän se tuo linko muuten tähän Valtraan kävi, mutta se on tuo nivelakseli. Lakseli, miten se kävisi. Semmoinen olisi urakka tai tuo linkon reissu tulossa, jotta mahdollisesti tuo pitäisi tuo takaikkunakin voisi laittaa paikalle. Niin semmoinen linkous on tuolla, jossa on paljon lunta. Sen hyvä, että ne piässä jo tällä massikalla. Sittenpä niistä tuohon Valtraan, niin se voisi olla, jotta sillä pääsisi paremmin ajaamaan sille. Tähän on tuo level axel, semmoinen, joka ei käy. Eli katsotaanpas nyt. Joo, on se. Se on suurin piirtein tuosta tuon kohdalta 70 senttiä tuon vetopisteen kohdalta, niin on tuo nivellaksi. Eli katsotaanpas paljonko Valtrassa tuli. Niin minä linkkoon, kun kokeilisin Valtrassa. Valtraan. 70 minä sanoin. No se vähän enempi se on. Se on 80. Se on tuosta keskeltä. Suurin piirtein se on 80. 10 senttiä. Paljonkohan siinä oli tuossa varrenoukossa? Se ei hirveän pitkällekään ei saisi tulla. Se sitten se nurjahtaa tuon nivellaksi. Kyllähän nää jonnin verran oli sitä varroa, mutta mitenkä paljon? Kehtäisikö se rullata tuolta? Se on kyllä jäässä nyt. Sitä ei saa tuota poikkeen. Olisi eli 80 pitäisi olla silloin yltäs Valtrassa. Se on vielä himpun verran ylempänä tuossa. Onko se alempana nyt nuo vetopisteet? Eli tässä on vetopisteet, on se on noin 50. Vaikka mä oon kyllä alemmin, niin ei se paljon. Ei se nyt kyllä hyvin paljon jää. Ei kyllä maha lähteä pois jäästä se namiska kuitenkin. Tässähän se on tukevasti. Vähän ylempänä, eli se olisi tuonne perälle katsotaan, se olisi noista jos vetopisteestä katsotaan, niin aika tarkkaan 70 olisi tässä. Ja tuolla tuli 70 tuonne tuolla. Sinne väkiset tullut se 80 senttiä. Kyllä ehkä se 10 senttiä tuossa olisi varro. Se aika paljon tuo putki mennöö kyllä tuon sisälle. Ei voi, että jos hirveän vähän on, niin se iso raktori se vientää tuon katkaisua tuon
nivelakselin puuttuken. Ja sitten saattaa katkaista tuon ulosoton akseli. Sekin vielä. Mitenkä leveä tuo linko on? Minäpäs mittoin, mitä otan sitten valtan ulkopuoli. Joka tapauksessa tulloo kappempi on kuin valta tuo linko. Tänne auki. Välillä nyt on aika pitkään ollut auroamatta tuossa. Ensinnäkin, että sinne piässö, niin siinä on hirmuinen hankio. Valtra menisi todennäköisesti siinä hyvästi. Ei siinä muuta ei se haittaa, vaikka se on vähän kappempi tuo kuin raktori, tuo linko. Se ei haittaa, mutta se on vaan tuo nivelakseli, jotta se tai sitten laittaa ja ajaa hyvin varovasti. Siinä on tuossa vääntö, niin se murjasotu nivelakseli, jos se joutuu tiukalle. Pahimmillaan. Tai katoottaa. Mielenkiintoista olisi kokeilla, miten pello tässä tuo voima ulos ottakin. Voima on siinä riittää, tuossa ei siinä. Vamman puolesta se kyllä linko, varmasti linko kulukkoon, mutta se on vaan tuo, en muista, en kestä, se pitäisi lekalla hakata 15 tuntia tuota, että sen saisi irti jäässä tuolla nuo namiskat. No pitää, kun on se ajankohtainen homma, niin sitten miettii, että sitten käydä tällä, tai sitten tuolla puolella ura ja sitten käydä. Valtralla uran purettaa sen ja sitten käy tuolla. Sitten se kyllä mennä, mutta olisi samalla kokeillut tuo voiman ulosotto, en ole vielä kokeillutkaan Valtrassa sitä. Sen verran, että kyllä se pyörii, mutta mitenkin sitä voimaa välittyy. Ulosoton pakat käsittääkö sinne uusittu. Oiva pattes. Tämän puolen ketjut on aika löysälle. Tämä vähän kiristetty. Mutta katsotaan. Mielenkiintoista olisi kokeilla tuota linkkoa Valtra. Siellä on nimittäin nyt lunta tuolla. Sen jälkeen antanut viimeksi aikaisen varmaan 40 senttiä. No, pitää miettiä. Ja nyt on kääntöpaikat. Tein tuossa puuautolle työntilin kääntöpaikka.